Moikka! Tervetuloa Lähiretkellä Kajaanissa videosarjan pariin. Tässä videosarjassa tutustun Kajaanin lähiluontokohteisiin ja otan teidät mukaan tälleen videon välityksellä. Tällä kertaa mennään pyörällä Piruvaaralle. Tulistellaan siellä ja tutkitaan luolaa. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Kajaanin kaupungin kanssa. Lähdetään liikenteeseen tästä Lohtajan hiihtolatujen parkkipaikalta, eli Satumaantien ja Sokajärven tien risteyksestä. Tämä on paras paikka lähteä tälle reitille. Tässä on eniten parkkipaikkatilaa. Tuossa on toinenkin parkkipaikka tuossa lähempänä, jos tuntuu siltä, että täältä asti ei kehtaa kävellä tai ajaa pyörällä. Tämä reitti menee alkumatkan tätä hiihtoladun pohjaa, mutta haarautuu sitten tänne moottorikelkkareitin pohjalle. Ja tässä alkaakin jo tällaista ihan mukavaa rentoa polkua. Tässä reitissä on heti tässä alkuvaiheessa kaksi vaihtoehtoa, että opasteiden mukainen virallinen reitti lähtee tuonne mehtään, kävi heittämässä tuolla semmoisen kiva lenkuran ja palaa sitten tähän moottorikelkkauralle takaisin. Mutta mennään me nyt suoraan tätä reittiä, koska minulla alkaa olla nälkä. Viikonlopun kovien sateiden jälkeen täällä tuntuu olevan vähän normaalia märempää tämä reitti. Eipä se märkyys haittaa läskipyörällä liikenteessä ollessa, että nuo renkaat kantaa hyvin tuollaisistakin mutakohteista. Tässä suurin piirtein puolivälissä tuolta Lohtajalta tuonne Piruvaaralle, niin tässä on toinen vaihtoehto, mihin voi auton jättää. Että tässä on vanhan kaatopaikan tien varressa, niin tässä on tilaa ainakin muutamille autoille. Nyt tultiin tähän kohtaan, mikä on tämän reitin minun mielestä semmonen niinku jännin kohta. Tämmönen peikkometsä sammalta maassa paksusti ja tämmöistä synkkää kuusikkoa. Tosi siistin näköinen minun mielestä. Ja kevättalvisiin, kun muualta alkaa olla lumi sulanut, niin tässä menee vielä semmonen jääpolku, joka on näillä havunneulasilla kirjottu. Niin se on hienon näköinen, että kannattaa käydä täällä talvellakin, koska tässähän menee talvipyörä kautta kävelyreitti. Eli tämä on tosiaan ympäri vuoden saavutettavissa tämä paikka. Nyt tultiin risteykseen, mistä haarautuu Kirkkokalliolle ja Piruvaaran laelle. Me mennään ensinnäkin tuonne Piruvaaralle tekemään ruokaa ja tutkimaan luolaa. Sen jälkeen jatketaan tuonne haastavammalle Kirkkokallion polulle. Ja jos tämä pelkkä Piruvaara-lenkki tuntuu liian helpolta sinulle, niin jos haluat haastetta, niin sitten tuonne Kirkkokalliolle. Eli seuraa mukana, että miltä se paikka näyttää. Tämä reitti on enimmäkseen tämmöistä oikein helppoa aloittelijaystävällistäkin pyöräilypolkua, mutta välillä on muutamia tämmöisiä vähän haastavampia kohtia, jotka kuitenkin on ihan ajettavissa. Ja nämä haastavammat pätkät on sen verran lyhkäisiä, että nämä on kyllä helppo työntää pyörää näistä ohi. Tultiin nyt tähän Piruvaaran laelle ja sen nuotiopaikka onkin tästä vähän tänne risteyksestä kahtoi oikealle päin.
Siellä onkin porukka, niin ehkä me käydään ensin tuolla luolilla. Käydäänpä nuotioon ootellessani tutustumassa tuohon luolaan. Sinne mennessä onkin hyvä pitää kypärä päässä. Nyt kyllä pitää pitää patukan mittainen tauko ennen sitten ruoanlaittoa. Tämä luola onkin hyvä tämmönen varjosapaikka tämmöisellä kuumalla kelillä. Niin tämä kivi nimittäin hohkaa aika hyvin viileätä. Lähdetään sitten kahtomaan, että joko tonne nuotiopaikalle mahtuisi ruoanlaittoon, koska tässä alkaa olla jo nälkä. Ja ruoanlaitto ja syöntihän on retkeen kohokohta. No sepä kävi sopivasti. Justiinsa kun tulin tähän nuotiolle, niin tässä olikin edelliset lähössä ja tuli alkoi olla ihan finaalissa. Niin ei muuta kuin muutamat klapit sinne ja sain nuotio elvytettyä. Niin nytpä sitten katselemaan, että mitä meillä on ruuaksi tänään. Tehdään tänään lämpimiä voileipiä. Niihin päälle tällaista vuolukanafilettä. Täältä juustoa ja paprikaa. Ja nokkosvillipestoa. Sittenpä ei muuta kuin latomaan näitä leipiä. Nokkospesto onkin itsellä aivan uusi tuttavuus, niin saa nähdä mikä on tuomio. Oho, näitähän tulikin nyt reilulla källä laitettua. No, lähteepähän nälkä kun syöpi kunnolla. Nyt tästä taisi tulla kyllä semmonen jööti, että mahtaako tätä saada. Eiköhän se siihen puristu. Ehkä noin. Ja tässähän kaikki raaka-aineet on siis kypsiä, että sinällään tässä ei tarvitse mitään kypsentää, että sen kun vaan vähän lämmittelee tätä ja että toki jos juustot sulasi, niin olisi ihan kivaa. Ja tämä on tämmönen helppo ruoka. Nämä vois vaikka valmiiksi tehdä toki kotona ja sen kun ottaa kääreistä vaan ja lyöpi nuutiolle, mutta minä halusin kuitenkin edes vähän se askarrella täällä. Jees, minä luulin, että tämä alkaa olla aika lailla valaamista. Eiköhän ne juustotkin ole siinä ainakin lämmennyt. Joo, voisikin laittaa seuraavan sitten tuleelle, mutta maistetaan ensin.
on hyvä. Ja olikin tässä jo melkoinen nälkä, niin tuli ihan tarpeeseen. No tehdään nyt sitten toiseksi leiväksi ruisleivästä samanlainen. Tätä pestoa voi laittaa enemmänkin, se oli ihan mukava yllätys. Kahvivesikin alkaa olla valmista, niin laitetaanpa nekin tässä. Antapa sen tekeytyä siinä hetken ja vähän vielä tarjotaan liekkiä tälle leivälle ja sekin on sitten kyllä valmis. No nyt ainakin kahviarpajaisissa tuli melko tiukan näköistä evästä. Tämän voimin luulisi kyllä jaksavan. Todellakin. Pikkusen vähemmänkin olisi puruja riittänyt. No, näillä mennään. Täällä Pirunvaarallahan on tosiaan nykyään tämä viime kesänä tehty nuotiopaikka ja sitten halkoliiteri tuossa. Että muuta fasiliteetteja ei toistaiseksi ole ainakaan. Ja tosiaankin tämä reitti on hyvä tällaiseen pyöräilyyn ja päiväretkeilyyn ja polkujuoksuun. Ja sitten tosiaan tästä syönnin jälkeen lähdetään ajamaan tuo Kirkkokallion lenkki, niin se on sitten vähän haastavampi. Samoin kuin tästä jos jatketaan suoraan tätä polkua tuonne, niin se on sitten hieman haastavampaa reittiä. Tästä pääsee tosiaan tuonne Sokajärven tielle. Pääsee tuosta jatkamalla tuota polkua eteenpäin. Käymäänpä tekemässä sitten vielä vähän lisää halkoja, että seuraavallekin tulistelijalle sitten olisi valmiina tuollaisia pienempiä klopeja. Ja täällähän tosiaan niitä puita nyt riittää, niin tehdään siitä pikkusylyksellinen tuonne ja kiehiset valmiiksi. Niin se on sitten seuraavalla tulijalla hyvä. Hyvä pääsee suoraan tulille. Nyt on seuraavalle tulijalle halkoja ja valmiit kiehiset, niin ei muuta kuin näppää tulet ja rupeaa sitten ruoan laittoon. Näin se on helpointa, niin kuin mullakin oli, kun oli valmiit tulet ja valmiita puita, niin ei tarvinnut jäädä sarhaamaan niiden kanssa. Kaikilla on mukavampi näin. Mutta joo, nytpä ei muuta kuin pyörän selkä ja nyt kohti Kirkkokallioa, sitä vähän vaativampaa reitiosuutta. Roskiksiahan täällä ei ole ja kuten retkietikettiin kuuluu, niin sen mitä tuot maastoon, niin myös viet pois. Eli tarkoitus olisi jättää paikat samaan, ellei jopa parempaan kuntoon, mitä sinne itse saapuessa. Näin kun toimitaan, niin kaikilla on mukavampi käyttää näitä yhteisiä retkeilypaikkoja. Tässä Kirkkokallion reitissä on tosiaan tällaisia vähän vaativampia ja vauhdikkaampia laskujakin. Ja tämä nyt ei vielä ole kovinkaan vaativaa, mutta sitten täällä saattaa olla tällaisia yllätyksiä, niin pitää olla valppaana sitten ja tietää mitä tekee kun ajaa. En väitä toki itsekään olevani mikään ammattilainen tässä, mutta enpä ole ensimmäistä kertaa reitilläkään.
tällä reitillä on sitten semmoistakin mäkeä, että ainakaan meikäläisellä ei riitä skillsit eikä reisi edes yrittämään. Niin jos haluat ottaa haasteen vastaan, niin ei muuta kuin ajamaan tätä reittiä ja kokeilemaan. Vielä viimeiset kuusikko-kruisailut ennen Suksisuon risteystä ja sitten parkkipaikkaa. Tästä jatketaan nyt tätä tuttua moottorikelkan uraa siihen hiihtoladulle ja siitä sitten parkkipaikalle. Tämä reitti oli nyt aika kosteassa kunnossa. Viikonloppuna on kuitenkin satanut melkoisen paljon vettä, niin oli aika kuraista paikotellen. Mutta näistä tosiaankin niin tämä Pirunvaaran reitti, niin tämä on tosiaan tämmönen enemmän aloittelijaystävällinen reitti, ja sitten jos tosiaan haluaa haastetta, niin sitten lähtee tuolta Pirunvaaralta sinne Kirkkokallion suuntaan. Ja etäisyys tuosta parkkipaikalta ei ole tosiaan kuin muutama kilometri, 3 kilometriä, kohan se oli, niin pääsee helposti kävelemälläkin tänne. Ja auton saa tarvittaessa tosiaan tuohon vielä lähemmäs, että jos tuntuu, että ei ihan täältä asti halua kävellä. No niin, takaisin Lohtajan hiihtolatujen parkkipaikalla. Olipa mukava pikku ulkoilupäivä tuossa lähikohteessa. Kiitos kun olit mukana tällä retkellä ja nähdään taas seuraavissa seikkailuissa. Moi moi!